tervetuloa mun kanavalle. Mä tässä ekassa videossa vähän kerron, mitä täällä mun kanavalla tulee näkymään. Kyse on siitä, että mä oon nyt päättänyt lähteä mukaan 75 Hard haasteeseen, joka on varmasti monelle tuttu. Ja jonkun aikaa on sitä miettinyt, että lähtisikö ja missä kohtaa, ja nyt tuli semmoinen fiilis, että nyt on hyvä ajankohta sille, niin päätinpä nyt tarttua toimeen. Elikkä tässä alkuperäisessä 75 Hard haasteessa on seuraavat elementit. Siinä on kaksi kertaa 45 minuutin treeni, toinen treeni ulkona. 10 sivua luetaan itseä kehittävää kirjaa. 3,8 litraa vettä päivässä. Ei sokeria, ei roskaruokaa eikä alkoholia. Ja mä vähän muokkaan tätä itselle sopivaksi. Johtuen siitä, että noita kaikkia juttuja en koe itselle hyödylliseksi kautta haasteeksi. Joten mä aion toteuttaa tätä seuraavalla tavalla. Teen 2 treeniä, kuntosali tai pilatesta ja sitten toinen treeni jotakin aerobista ulkona tai sitten välillä uintia. Hiihtokelejä täällä ei enää ole. Ja sitten vedenjuonnin otan, ei sokeria, ei roskaruokaa. Tätä ei alkoholia en ota, koska juon todella harvoin. Ja mulla sattuu tässä yksi reissu, johon haluan mennä, joten siksi muokkaan tätä, että tämä alkoholin poistaminen ei ole mikään haaste itselle. Ja sitten tämän kirjan lukemisen korvaan meditaatio kautta rauhoittumishetkellä. Itse noudatan haasteen ajan ruokavaliota. Siitä syystä, että tulee syötyä riittävästi. Kaloreita on noin 2400. Ne on mulle hyvät tähän kulutukseen ja mun omaan perusaineenvaihduntaan suhteutettuna. Ja ruokavaliosta mä tuun kertomaan lisää seuraavilla videoilla. Joten joo, tällainen haaste ja tili on laitettu pystyyn. Mulla ei ole siis mitään kokemusta videoiden editoinnista tai kuvaamisesta tai mistään, että tässä ihan opetellaan ja perusvälineellä tehdään tätä ja kuvataan, joten tämäkin on vähän tämmöinen oppimatka ja haluan itse jotenkin toteuttaa luovasti, niin sen takia nyt tämmöinen YouTube-alueen valtaus. Se vielä tästä itse haasteesta, että aamulla on ottanut painon, sitten ei kovin kovaa kun on käynyt inbanimittauksessa, niin aion tämän jälkeen käydä uudestaan, joten seuraan ihan myöskin tällaisia fyysisiä mittoja, mutta toki myös oloa ja ihan vaan haastaakseni itseäni, saadakseni fressimmän fiiliksen kesäksi ja toki myös ulkonäöllisistä syistä, että ei siitä haittaakaan ole, vaikka muutama sentti vyötäröltä tiristyiskin pois, joten näistä syistä lähden mukaan ja tervetuloa seuraamaan mun matkaa tällä kanavalla ja tosiaan kanava tässä alussa keskittyy tähän 75 Hard haasteeseen, mutta jatkossa ehkä myöskin jotain muuta. Se jää nähtäväksi.